Moikka moi! Hei, mun nimi on Laura Salo. Mä oon Treehacks.fin perustaja. Ja Treehacks.fi on markkinointi kautta bränditoimisto. Ja ehkä kuten arvata nimestä jo saattaa, niin luonto on meille yksi tärkeimmistä inspiraation ja luovuuden lähteistä. Ja sen takia lähetän nämä ihan ensimmäiset videot täältä ehkäpä kauneimman Suomen luonnon keskeltä. Mä tulen näissä videoissa hieman kertomaan lisää siitä, mikä me ollaan yrityksenä, mitä me tehdään, miten me tehdään ja ennen kaikkea suuri kysymys, miksi me tehdään. Ja miksi kysymys on myös sellainen, mitä me halutaan meidän asiakkaat haastaa ajattelemaan siinä omassa liiketoiminnassaan ja ennen kaikkea markkinoinnissa. Lähdetään liikkeelle mitä kysymyksellä. No niin, mitä? Me käytetään Treehacks-fiillä sellaista slogania kuin huomisen markkinointia. Ja sillä me tarkoitetaan sitä, että markkinoinnilla on suuri vastuu. Sillä markkinointi vaikuttaa meidän jokaisen ihmisen ajatusmaailmaan sekä niin tiedostamattomiin että tiedostettuihin valintoihin. Ja me Treehacks-fiillä halutaan olla rakentamassa sellaista markkinointia, joka voi edistää kestävämpiä ja vastuullisempia huomisen valintoja. No, miten tämä markkinointi sitten toteutetaan tai miten se näkyy asiakkaalle? Lähtee ensinnäkin asiakasymmärryksestä, syvällisestä asiakasymmärryksestä. Ja jotta me voidaan kohdentaa markkinointia ja eri markkinoinnin toimenpiteitä mahdollisimman tehokkaasti, tulee meidän ensin ymmärtää se meidän asiakaskunta, asiakasryhmä tai kohderyhmä, jolle me sitä markkinointia toteutetaan. Ja asiakas on Treehacks.fillä aina siellä keskiössä. No niin, viimeiseen kysymykseen, mutta ei suinkaan vähäisimpään kysymykseen. Miksi kysymykseen? Joka on muuten kysymys, jonka jokaisen markkinoijan tulisi kyetä itseltään kysymään, tulisi kyetä itselle esittämään siinä kohtaa, kun markkinointia ensikädessä lähdetään yrityksessä suunnittelemaan, olisi sitten yrityksen sisällä tai ulkoistetusti esimerkiksi Treehacks-fiillä. Ja plussa tietenkin on, jos siihen pystyy myös sen vastauksen antamaan tuosta noin vaan, mutta harvasella meistä se vastaus on suorilta käsin siihen pöydälle heittää, ja sen takia Treehacks-fiillä me tuotamme sellaista laadukasta, laadullista että määrällistä tutkimusta, jolla voimme tähän kysymykseen, miksi asiakkaat ostavat juuri meiltä, vastata. Ja kun meillä on sitten se syvällinen asiakasymmärrys siinä markkinoinnin suunnittelun tukena, me voimme tuottaa laadukasta, kohdennettua ja juuri meidän asiakasryhmää puhuttelevaa sisältöä. No niin, hei, videokooste alkaa olla aika lailla lopuillaan. Tässä kohtaa haluan välittää sulle suuren lämpimän kiitoksen, että seurasit tämän videon loppumetreille saakka. Hei, meidät löydät osoitteesta www.treehacks.fi myös jatkossa, ja mulle saa koska tahansa laittaa viestiä, jos esimerkiksi tästä videosta heräsi jotain kysyttävää tai ylipäätään haluat jakaa mulle ajatuksia, palautetta, kommentteja, ihan mitä tahansa. Me Treehacks.fi ollaan siis mainos kautta markkinointi kautta bränditoimisto. Meille markkinointi on kuitenkin enemmän kuin markkinointia. Se on intohimoa, tunteita ja tarinoita, ja se syntyy kohtaamisissa erilaisten ihmisten kanssa, ja toivon, että myös meidän polut kohtaa jossain vaiheessa tavalla tai toisella jälleen sun kanssa, mutta siihen saakka haluan toivottaa sulle ihanaa päivänjatkoa, paljon halauksia ja kiitokset. Ollaan kuulolla, palaillaan. Heippa!